No niin, täällä ollaan taas, arvon katselijat. Hei podei, se on Tikku Kakkonen täällä. Tervepä terve vaan, ja tosiaan Battlefield 3 jälleen kerran, ja Sharky Penin sulassa startataan Conquest Assaultiin mukaan supporterina, ja ei kai siinä muuta kuin näitä taistelua tiimetykseen. Mä oon tosiaan nyt näitä Back to Gargant mappeja taas pelailu aika paljon, kun näitä assignmentteja, mitkä liittyy tähän lisäriinin vedellyn, niin pitää näitä nyt vähän pelailla. Mut varmaan seuraavan kerran, kun vedellään, niin vedellään taas Armored Killia ja Engineer, mitä todennäköisemmin sen vuoro on tämän supporterin jälkeen. Mut joo, ei siinä. Siinä muuta. Se on tota yhtä assignmenttia, mitä pitää vetää. Siinä pitää 5 tappua saada yhdellä jeepillä, mikä löytyy vaan Gulf of Omanista jenkkien puolella, niin se on aika sellainen osoittautunut vähän kinkkiseksi. On 4/5 on jo tappoja, mutta muut vielä tarvis sen yhden sieltä jotenkin napattua. Sais sen vaatimuksen sitä assignmenttia varten, mutta eikä me sen tässä lähiaikoina saada. Nyt räjähtelee kaikkialta, jopa veden alla. Okei, nyt missä? Koptero jossain. Mikä on? Mitä? Mikä se oli? Joku nyt ampu, siellä on. Goddammit, en kerin. Tähän nyt tulee niinku... Siellä on joku, sinne piti joku. Mä näin. Hoita se puoli, mä hoitan tän. No niin. Kuolen nyt! Kyllä oli vaikeeta taas, voi herranjumala. Nyt meitä... Tain sieltä päästä, mutta mä en halun... Silti pysyttäis, koska tää on aika... tehokas tyki. Siellä nyt on joku. Reveal yourself! Seks toi ampuks toi niinku tolla... Javelilla? Miten se muka sit osu? No? Not my problem. Hei jes, rantarosmoks pafnas tähän samaan. Äskeinenkin lyyt rani vedettiin samassa squadissa. Ihan suomalainen siis kyseessä, kuten varmaan nimestä voi päätellä. No joo, en mä nyt tässä jaksa koko päivän ruuta ole. Let's get the... Aa, missä, mitä? No niin joo, hyvin taas näppäimet hallussa. Okei, siellä kuolee omia. Pistetään vähän suojaa. Viheltää! Joo. Uskaltaaks tää nyt purkkia mihinkään? Purki itseä vaan meni. Oo, okei. Okei. Lakaaks tää nyt mulla vai kai? No niin, kyllä. Evil laugh is evil. Evil. All the trick in the book and always works. Joo, toi on itse asiassa aika hyvä mistä mä menen sinne vähän.
Tämä on muistaaks. Mä en oo kyllä tota näistä Back to Cargant mäpeistä. No tätä ja... tuota Wake Islandia tullu tosi vähän vedetty, että se on melkein ollut noin... Strike at Cargant ja Wolf of Oman, jotka kyllä meikäläisen miestä on parhaat mapit. BF2:ssa ja tässä Backissa, niin niitä on tullut paljon enemmän vedettyä kuin näitä kahta. Tosiaan tätä pitää vetää pari tuntia tota... Jos Sidementia varten, niin vedellään tätäkin nyt. Okei, okay, joo, sitten ei päästä nyt niinku... Täällä ei näy ketään, vaikka tuolla on niinku... Noilla noita fläkkejä napattuna. Kämppääks ne nyt siellä vaan niinku... niinku minä, goddammit! Lähetään liikkeelle. Tästä näin vaan! Like a Bosch. Kuka Bosch? Se on se mies. Joo. Okei, siellä menee. Joo. Saatiin Squad Spawni, eli sieltä tulee medikkimies meidän kanssa. Perseen sun! Hoitele se, hyvä. Well done, well done, well done. Aaaa! Siinä sulle. Aa, en mä halua ladata, voi vittu, kun nää näppäimet on ihan sekaisin. Taas vai teksi. Nelosta halusin, olisin halunnut laittaa. Tämän, kiitos. Joo, hyvä, napatkaa te sitä. Joo, oma, hyvä, hyvä. Joo. Ai perse! Kuka ampu sinä? Fuck those bursts. Antaa aseen laulaa! Mä oon nyt erittäin hasardissa paikassa. Go west! Okei, se on oma... Se on oma väistänyt saatana! Okei, me saatiin napattua sen ilmeisesti kiinni. Joo, hyvä. mä tän niin statistia taas vaihteeksi tän niin... Mä vaan loikin täällä rakennuksessa ja sitten ja... Okei, siellä on joku. Kyllä, boom, headshot, or not. But I don't care, cause I'm awesome, true story. Why I'm singing, I don't know. Voi, niin kaunista, niin kaunista. Okei, ne sai ton napattua. Viru vie. Se on pi. Okei, tää nyt hyökkäätte sinne, hyvä, hyvä. Joo. Ketä sä ammut? Siellä jatteri. Tää on vähän hazardi, kun tuolla on tota... aina snaippereita tuolla. No niin, niinpä tietysti. Ne ei vittis oikein niitten tulilinjalla olla. Okei, sinne kipeä meikäläisiä. Näyttää meidän squadilaisen mukaan, se on kuitenkin medikki, niin jos ja kun me, että se nyt tapetaan jossain vaiheessa, niin olisi ainakin revive mahdollinen. No mä etten kyllä noin kauas pysty ampumaan, vaikka mä haluaisin. Haluatko sä panoksia ota niin? Ota ihmeessä. No vai me tuonne räiskiä. Kilassistia ja sitten ottaa. No niin. Oh, it's a goddamn RPG. Okei, okay, Claymore. Kyllä. Mä oon tykästynyt kyllä tähän Claymoreen. Menen saatana.
Claymoreen olen tykästynyt. Tää on hyvä, tän voi jättää jonkin. Okei. Perkele! I'm not here, I'm not here. You can't see me. God damn it. Mitä? 5-0? Mähän on ihan niinku... uskomattomassa viereessä. No ei nytkin keuta. Mä et pysyn tän kanssa, vaikka me nyt ollaan ainoa tässä yleensä. Se on aina parempi, mitä enemmän on kuolis. Okei, sä nyt kuolet. Mä vähän niinku turvallisesti täältä tuijottelin. No niin, se kuolee sieltä. Aivan niin, okei, meillä on täällä. Täällä on väkeä. Missä on väkeä? Siinä on väkeä. Kuoli. Mutkin tapetti. No okei, siellä nyt toi näköjään tuota porukkaa vähän enemmänkin, että... Et. Okei, me nyt tuolta taas sitten menetetty kaikki. No ei tää nyt niin iso ero kyllä. Hypätään sinne. Kyytiin. Tykimiehen paikalle. Joo, toi on aika hyvä toi TV Station, sellainen tärkeä sen sellainen. Saa snaippereita tonne ylös sitten hyvin. Enkä me sitä varmaan mennä Rosvon kanssa nappaa vai Rosmo. Kumpi se nyt on, pysy paikalla se Rosmo. Juu. Kylmär juu. Siellä näyttää olevankin meikäläisiä ja ollaan valtaamassa. Okei, siellä on EPIC Helicopter Battle of Doom. Joo, me saadaan mitä ilmeisimminkin se napattua, kyllä. Viruvia. I thank you, I kill you. I leave a claymore. Eikö se oo ihan hyvä mestas on? Granata! Okei, sen taitaa väkeä puskee. No käydä tsekkaa tää yläkerta. Tää nyt on yleensä aika usein jääny vastustaja snaippereita, jos ne on tätä pitänyt hallussaan. Niin. Tai sitten jotain. Oliko se oma? Olisi kai. Tsekataan nyt. Okei, siellä voi claymoreen. Kyllä. Tää on piru hyvä meistä kyllä. Okei, sieltä räiskitään. Jättää Claymore. Itse asiassa mulla ei oo. Come on. Kyllä. Mä seuraan sua täällä. Mene nyt nössä. Mä haluaisin vähän niinku... Hyvin heitetty granaatti! Niinku... Okei, lataa koko käden voimaa ja sit se lentää tohon... 50 sentin päähän. Okei, sulla on C4. Menkää nyt joku siitä oikeesti. Pitääks mun nyt olla se rohkeen? Okei. Kyllä. Perseen suti! Mikä ihme tykitsi? Perseen suti. Tää nyt on oikein kunnon. Puolet niinku väestä on täällä. Samas portaissa. Miks sä räjäytän noita sun C4-ja? Noniin. Ammu vaan sinne, kyllä kuolee. Siis se on niitten hallussa vai? Okei, eli siis tänne toinneksi ylöskin rupee tulee väkeä. Eikö näin oo? Vai niin? Mihin ne spavnauspaikat nyt on, mä en oo ihan varma. Tää on aika harvinainen tilanne, että on näin paljon meikä. Oi perkele.
näin paljon meikäläisiä, mutta on kuitenkin vihollisen hallussa. Siihen voisi ottaa toisen. Joo. Juostaa vähän aamulenkkiä ja sitten lähdetään takas tutkimaan, mikä täällä on muukin niin sanotusti. Hyvältä näyttää niin kuin muukin. Joo, kun tää meikäläisiä vielä onkin näyttää. No niin, siinähän ne on rivissä. Ihan amazing, ei voi muuta sanoa. Joo, tää itse näkyy aika paljon suomalaisia. Hintakaari, nahkapumppu, mikä pamppu, mikä nyt onkaan. Miksikäs tää siitä naattu? Ei kuollutkaan, ette. Näkyykö ketään? Ei näy, näkyy. Taas Claymore. Tää on kyllä ihan uskomaton Battle of Doom. Okei. Kaikki lähtee liikkeet. Let's clear the fucking room. Tää on niinku oikeesti niinku puolet tästä koko 30 ihmisen meidän joukkueesta. Perkele. Come on. Come on. Okei. Okay. Ai perkele. Väistä nyt saatana. Naattia. Saa naattia makkaraa, Claymore kuolee. Ja granaatti. Boom! Kyllä. Nyt kulkee ihan mukavasti. Kulkee. Mä nyt haluaisin käydä laittaa ton Claymore, mutta sieltä... Aa, okei. Okay. Tää on kyllä... Oi per... Mitä vittua? Mistä vitusta sä saa? Mut ei enää yllätä siellä. Pirppiä. Hyvin se kyllä feilas ainakin. Nää nyt omaa. Joo, mikäs tää on? Okei, me ollaan häviöllä vielä. It's my Claymore! It's my Claymore! Let my gun sing his song. There is my grenade, there is my grenade. The big face, the guy, Satan. Taas olisi kiva, jos pääsin laittaa Claymoren. Uskaltaisko? Iskis tää vähän naattia eka ja Perseen suti. Ja granaattiin kuoli. Boo! Ja saatiin Claymorekin paikalle. Boo! Joo. Miks munka naattia pitäisi? Noniin. Siihen laitetaan, se on hyvällä paikalla. Siihen kuolee ihan varmasti. Okei. Miksei? Tää on nyt meidän fortress. Mitä vittua, mistä sä tulit?
Eikö vai onks tuolla joku tikka? Nyt kun tuli puheeks, tippuu kyllä FPS. Okei, siellä on väkeä. Kiskastaa naattia makkaraa sinne. Okei, ne vastaa. Ilmatukke. Joo. Okei, siellä on jenkkejä. Kuul, se on hyvä. Tää on kyllä hyvä aina, että hyödyntää totta, kun noin huutelee omalla kielellä, kun nyt ollaan... Okei, mitä vittua, sä et muka kuollu mun leimoja. Siinä suhteessa, kun mä kuolen mun leimoja. Ääs. Naattia makkaraa siinä. Oh. Joo. Oi no! 19-2. Mitä helvettiä? Siis tää on varmaan niinku paras ikinä. Se on siirrytty johtoonkin. Jei. Jumalauta, ihan niinku amazing, ei voi muuta sanoa. Hypätään nyt TV Station, kun se on meillä vielä hallussa. Juoksi. Täytyis päästä selustaa yllättäen niin edes piru. Kyllä. Kuole tuen saanut yhden. Ah, siinä ois ollut piru hyvä saama, että ois saanut oikein kunnolla väkeä. So close. Mut joo, saadaan varmaan uusi yritys, kun ne ei oo ollenkaan nappaamassa tota lippua, ne on vaan ryntäämässä. No niin, nyt ne on nappaamassa. Come on. Husku täältä. Ei. Joo. Joo, siellä on jenkkejä. 16 päätellä. Joo, nyt hyvin ne osat vaihtuu, nyt ollaan täällä. Boom! Claymore! Okei, ne sai TV Station napattua. Mä mielelläni kävisin laittamassa tonne uuden. Huhu! Vittu! Ei! Oliko se taas toi sama, joka nyt on mun tappanut mitä 3 kertaa? Kyllä. Mä 5 kertaa kuollut ja toi sama on tappanut 3 kertaa. God damn it! Huhu! Aikamoista meininkiä, ei voi muuta sanoa. Hyvä kun lähdin kyllä pelaamaan. Mä olin vähän tota ite mietin, että teenkö nyt videota, kun oli pirun raskas päivä töissä, varmaan raskain tähän mennessä, niin vähän arvelin, että kehtaako tehdä, mut hyvä, että tein. Päätä tätä vähän itsekin arvelin, että tää menee joko niin, että mä oon niin väsynyt, että mä en jaksa tota puhuu mitään, tai vaihtoehtoisesti mä oon niin väsynyt, että mä menen ihan levottomaksi nyt tää vaikuttaa ehkä ennen mitä jälkimmäiseltä. Ja siitä tulee paljon parempaa viihdettä, se nyt on aina selviä. Joo, siellä on... Okei, se oli oma. Vitu, mä en... Fuck this shit! Go west! The skies are blue! Naattia makkaraa tulee, mutta ei haittaa. Mitä vittu? Mene! Missä tää nyt räiski? Siellä on vaan niinku kasa ruumiita ilmeisesti. Siis sä oot vihollinen! Mitä vittua mä teen? Se oli siinä niinku varmaan... ainakin 5 minuuttia. Ihan amazing. Siellä menee joku.
sniperi pois päiviltä. Joo. Hello, hello, hello. Okei, nyt me ollaan tuolla. Jos mennä melkein... Perkele, kun räjähtää joka puolella. Perkele! Mitä tapahtuu, en tiedä. Ihan niin. Tää on kyllä niinku... Amazing. Ei voi muuta sanoa. Ja voittokin vielä tulossa. Kyllä. Missä sä oot, en tiedä, hyppää messiin. I'm in your backpack. On the west, when the skies are blue, go west, this is what we're gonna do. Ai voi. Go west! La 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 la, go west, se on natia. Ihan amazing pelikerta, ei voi muuta sanoa, menkään on ihan fiideksi tässä. Hyvä matskuu tuli, meikä on tyytyväinen. Ja 26/6. Ai että. Mut joo, kiitokset oikein paljon seurasta. Minä olin Tikru Kakkonen ja tässä oli loistava setti ja Battlefield 3, ainakin meikäläisen mielestä. Toivottavasti viihdyitte ja tätä tulee taas lisää tuttuun tapaan randomisti. Joo, pitäisköhän sitä mennä nukkumaan, en tiedä. Sen verran levoton meininki. Mut joo, ei siinä muuta kuin meikäläisen puolesta. Hyvät jatkot kaikille vaan ja morjens!